Koska tämän uusimman videoni nimi voi kuulostaa monista teistä katsojista hieman epäselvälle, niin tarkemmin sanoen tässä seuraavien minuuttien aikana vastaan sellaiseen kysymykseen, että millainen historia Suomen jääkiekkoilun pääsarjalla eli SM-liigalla olisi voinut olla vuodesta 2000 eteenpäin aina näihin päiviin asti, jolloin jos siis niin sanottua liigan sulkemista ei olisi tapahtunutkaan. Joka siis tarkoittaisi sitä, että kauden 1999-2000 jälkeenkin liigan joukkueen määrä olisi jäänyt 12 kokoiseksi, ja siitäkin eteenpäin runkosarjan viimeiseksi jäänyt joukkue olisi karsinut liigapaikastaan ykkösdivisioonan voittajia vastaan kevään liigakarsinnoissa. Kuten varmaan ainakin jotkut Suomen jääkiekkohistoriaa vähän paremmin tuntevat, sellaista tosiasiaa, että tuolloin vuoden 2000 keväällä, tarkemmin sanoen huhtikuun 11. päivänä, Oulun Kärpät päihitti Lahden Pelicans-nimisen seuran liigakarsintojen neljännessä kohtaamisessa, jonka voittamisen kautta Kärpät palasi otteluvoitoin 3-1 11 vuoden tauon takakorjaan poissaolon jälkeen SM-liigatasolle. Mutta vaikka siis Pelicans olikin matkalla kohti alempaa sarjatasoa, niin tuon saman kevään aikana SM-liigan johtoportaassa päätettiin laajentaa sarja 13 joukkojen kokoiseksi sellaiseksi, ja seuraavan kerran SM-liigan karsintoja pelattiin vasta keväällä 2009. Mutta vaikka sitten vuoteen 2013 asti niitä pelattiin SM-liigan runkosarjan viimeiseksi jääneen joukkueen ja nykyisen Mestiksen entisen ykkösdivisioonan voittajaseuran välillä, niin tuon ajanjakson 2009-2013 jälkeen ei olla SM-liigan karsintoja pelattu, vaikkakin ihan tässä viime viikkoina ollaan Suomen jääkiekkopiireissä keskusteltu niiden takaisin palauttamisesta. Ja ehkäpä ne joskus paluun tekevätkin. Saapa nähdä, saapa nähdä. Mutta mitä jos sittenkin, siis syyskuussa 2000, oltaisiin SM-liigan kautta 2000-2001 aloiteltu vain 12 joukkueen sarjana, eikä Lahden Pelicansia oltaisi nähty pelaamassa lainkaan HJFK, TPS ja Kärppien tasoisia seuroja vastaan kevään 2001 puolelle asti. Ja millainen olisi ollut ylipäätään SM-liigan historia Suomen jääkiekkoilun pääsarjana, etenkin uuden vuosituhannen alkuvuosina, jos siis liiga oltaisiin pidetty niin sanotusti avoimena, eli runkosarjan viimeiseksi jäänyt joukkue olisi kevään aikoina karsinut liigapaikastaan Mestiksen voittajia vastaan. Näin alkuun voin jääkiekkofaniksi tunnustautuvana tyyppinä sanoa kerrassaan suorasanaisena, että jos siis liigakarsinnat olisivat olleet olemassa 2000-luvun alkupuolella SM-liigan kohdalla, niin tällöin pelaamisen yleinen taso, joka oli noina vuosina muutenkin melkoisen korkeatasoinen SM-liigassa, olisi ollut varmasti vieläkin tasokkaampi sellainen. Sillä varmasti yksikään 12 liigajoukkueesta Turusta Lappeenrantaan ja Helsingistä Ouluun asti ei taatusti olisi halunnut päättyä kevään 2001 ja muidenkin 2000-luvun vuosien liigakarsintoihin Pelicansia tai jotain muuta Mestiksi voittajaseuraa vastaan. Ja tällöin monia taatusti tapahtumarikkaita pelejä oltaisiin pelattu SM-liigassa etenkin kevään lähettyvillä niin runkosarjan kärkipaikoilla kuin myös sen viimeisillä sijoilla olevien joukkueiden kesken, joka muuten on tänä päivänä 20 vuotta myöhemmin eräs pääargumenteista sen suhteen, että miksi liigakarsinnat olisivat hyvä asia palauttaa takaisin SM-liigan rakenteisiin, jollainen on muuten asian laita tänä päivänäkin Ruotsin jääkiekkoilun pääsarjan nykyisen SHL:n kohdalla, se kun on eräs maailman kovatasoisimmista jääkiekkosarjoista ja jossa on liigakarsinnat keväisin pudotuspelien pelaamisen aikoihin. Lisäksi tätä videota työstäessäni aloin pohtimaan sellaista termiä, joka usein esiintyy SM-liigan otteluiden pelaamisen yhteydessä, etenkin kun on kyse usean ottelun pelaamisesta samana päivänä samaan aikaan, ja puhun siis täysikierros nimisestä sellaisesta, joka siis tarkoittaa kaikkien sarjassa pelaavien joukkueiden pelaamista täysin samaan aikaan, jollaisen tapahtuminen täydessä merkityksessään on ainakin minusta joksinkin hankalan puolinen asia toteutettavaksi kaikessa järjellisyydessään, sillä koska jääkiekkoottelu vaatii aina kahden joukkueen kohtaamista jäällä, ja jos sarjassa joukkueita on pariton määrä, vaikkapa 13 esimerkiksi,
niin tällöin kaikki sarjan kuuluvat joukkueet eivät mitenkään voi pelata ottelua samaan aikaan niin kutsunut täyden kierroksen merkeissä jääkiekko-ottelu, kun kerran aina kaksi, siis toisin sanoen parillisen määrän joukkueita tarvitsee. Ja jos SM-liiga oltaisiin pidetty kevään 2000 jälkeenkin vain 12 joukkueen sarjana ja samalla liigakarsinat oltaisiin säilytetty olemassaolon tilassa, niin tällöin SM-liigassa täysiä kierroksia oltaisiin voitu hyvin pelata käsitteen täydessä merkityksessä moneen kertaan syksyn 2000 päivinäkin. Ja taatusti tasokkaita pelejä oltaisiin liigassa pelattu, kun vieläpä kaikki 12 joukkuetta olisivat voineet pelata ottelua samaan aikaan ihan oikeasti täyden kierroksin puitteissa. Näin siis sain uusimman videonimisen tekeleeni, joka oli nyt vaihteeksi ja keskiverto videotani selvästi lyhyempi kasaan työstettyä. Jollainen oli siksikin oikein helppoa työstää kasaan, sillä sen ohella, että jääkiekkofaniksi tunnustaudun, niin muistan melko hyvin sen ajan, jolloin SM-liigan joukkueen määrä oli numeroltaan pariton, eli 13 suuruinen syksyn 2000 ja kevään 2005 välillä, jonka jälkeen hän kuopiolainen Kalevan pallo, eli Kalpa, nostettiin mestiksi voittajana pääsarjaan 14 joukkueeksi SM-liigan 30-vuotisjuhlakauden vuoksi. Vuoden 2016 keväällä konkurssi mennyttä Espoon Blues nimistä liiga seuraa, kun tuolloin fanitin hyvin innokkaana pikkujäbänä ja mielikuvitusta sisältö rikkaasti käyttäen sain tästä videosta taatusti ainakin joitakin jääkiekofaneja kiinnostavan tekeleen SM-liigan historian käänteinen äärellä, kun aikaslailla moni suomalainen on monia tapahtumarikkaita hetkiä kokenut pelikaudesta ja vuodesta toiseen. Ensi viikon aikana sitten uutta osasta Kinnas Lampi kuunnelimielisarjastani laitan tulemaan oikein kivasti, jollaista olen jo suunnitellut jonkin verran pääkoppani puolella ja josta kuuntelimisen arvosta tekelettä on luvassa. Se on vakaa aikomukseni ja olisin oikein mielissäni, jos silloinkin olisitte niin sanotusti onlineissa, kun allekirjoittanut eli Althi uutta kuunnelmana poikasta julkaisee. Joten eipä tässä muuta kuin monet kiitokset viettämästäni ajasta uusimman videonimisen tekeleni äärellä, ja olkaa siis ensi viikollakin mukana menossa, jonka tapahtumista odotellessa saa todellakin sitä tilapainiketta painaa kaikin mokomin. Moikka moi ja vielä kerran moi teille kaikille, ja koittakaa samalla pysyä terveinä riippumatta asuinpaikastanne.